nyt on jälleen sitten valmista, elikkä miten Alma kerinnyt kellon kanssa mukaan vai kerkis, kun se oli siinä ja siinä. No ei vaikuta mopedin ohjaukseen, Marja Mäki, Viking Toyotallaan ja hetkinen. No, mitenkä se tuonne meni? Ja mä oon valmis väittämään nyt, että Lundgren laidasta, 3.17, vielä paremmin lähtee Perttula sisältä, mutta nyt on Perttulalla paha paikka, pakkaa painaa, mutta Perttula ei anna latiakaan jäljelle, tai jäi, siis mitä mä puhun, no pakko istua, hurahtaneiden juttuja. Elikkä Perttula sieltä käsityksen mukaan on tulossa kuitenkin 193, Pertti Ojala, valkean Pettinen kuljettaja, ja katsotaan nyt mitään. Mitä? Mitä tapahtui? Ei mitään. Onko Ojala kärjessä? On. Elikkä Ojala. Jaha, tilanne muuttuu. 194 on tässä vaiheessa kärkipaan. Kuittaamaan tuolla takasaarteen puolella. Ja Kulmala pyörähtelee sinne sitten ominavuun suori kartalo. Oi, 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 oi. Siis todella pahan näköinen on tuo Moilasen. Lento toivottavasti tuossa nyt mielenkiintoinen lähtö jälleen sitten on tuossa esiin. Ja Simonen heilahtaa lipulla erittäin hyvin. Ja muuten, ja menee, ei mene, menee. Kyllä pääsee Simonen tässä vaiheessa punaista poltolle. Eli tallaa keskimmäiselle, ottaa viisaasti ajolinjan. Ja peräänsä hän saa ilmeisesti juuri kuka? Määttäkö kaatu? Simonen tulee ja sitten etu kesään. Joo, kyllä tässä vähän niinku pientä ennakko-odotuksen täyttymistä ja sitten vielä pyörähdellään aika pahan näköisesti. Eli se on ilmeisesti Tarmokonga, eikö se ollut postiauton värinen, eikä Mäntyharjun auto. Mies on hermona. Näin sitten lähdetään. Lehtonen ei kerkiä tässä vaiheessa. Kyllä se Manta menee vielä tässä vaiheessa. Ei, nyt on paha paikka ja siellä, hetkinen, kuka se 43. Oi voi, Jari Männistö siellä teki Ahtisaaret, auto ainakin oli, eli 142. Koivisto oli ihan mukavasti mukana. Eli Hämeenä Mäkelä tulee kärjessä suurilla kakkospaikalla tässä vaiheessa. Ei kun kolmantena, aivan. Ja sitten siellä pyörittelee. Paikka 74 numero Maijala jatkaa, kylläkö? Pinnaillaan ja Kokko ottaa siinä vielä. Varoittaa, pyörä tulee, varoittaa, ettei missään nimessä. Huhhuh. Tässä on yksi semmonen tilanne. Jälleen toi Kaide oli erittäin hyvä. Jälleen kerran. Se on nimittäin tommonen villarikin, kun se lähtee vauhtiin. Mä muistan, oltiinkohan kerran Pieksämäillä kisoissa, niin lähti kaikki ne napoineen sitten. Tommonen Volvon rahto. Jaha, vähän lippuja. Elikkä 6-8 numerolle tästä lähdestä Kuula Tykkäselle musta lippu, holtiton ajo. Ja 7-4 numerolle musta valkoinen siinä. Lähde Lustiikin myöhästyy pahanlaisesti lähdössä. Ja nyt vedetään sitä Lustiikin, mitä sä Lustiikin piirtää tuolta ulkokautta. Elikkä tilanteet vaihtuvat kaiken aikaa tässä vaiheessa. Joka tapauksessa ensimmäisenä kaarteessa, ken sieltä tulee ulos. Elikkä siellä on sitten ollaan liikkeellä. Kitkänen lähtee hyvin ja samoin Korpi numerolla 36. Nyt on Korvella hyvä paikka, mutta mitä tekee? Ai, kun vetää pahan näkö. Korpi kaataa sitten sinne oman epualaiskannattajakatsomon eteen. Ja tuleeko Kitkänen kärjessä? Lasse on tässä vaiheessa, mutta kenen auto säveltää pahasti siellä? Joka tapauksessa se ei ole kyllä. Ilmeisesti Huutonimen auto on toi, mikä, ja tuo varteen otettava auto. Ei kerkiä millään tuossa nipusta, ei pääse, elikkä mitäs sieltä ulkokautta kiirehtiin? 50 tuli sisältä, Mika Puttonen, jansalaiskuljettaja Dattunilla käsinyksen mukaan. Ja menee pahalaisesti, täydet voltit siellä. Ja Volvo saatetaan tuonne Vatukkoon, pimpeli, pompipi täällä. Ja seuraavat saattajat, voihan mennä minkälaista roiskimista. Kuortanen kuljettaa tässä vaiheessa kärkipaikalle, eli Juha Penttilä lähden, eli A-finaalin puolelle. Korpela jää viivalle tässä vaiheessa. Sen sieltä tulee sitten tällä. Lustiikin ei tule ainakaan, menee todella pahanlaisesti päin kaitoita tässä vaiheessa. Eli tässä on 7 sitten siellä kärkipaikalla. Kirsilän Esa käsitykseni mukaan.
on ottanut kärkipaikkaa. Tuo oli paha näköinen tämä tuossa ensimmäisessä tarpeessa, eli mä vedän vähän happua syömälle päähän, jos aittamia. Cardani kunkku mallia 94 näiden näyttöjen perusteella, mitä tässä nyt on pari päivää annettu. Ajaa valkoisella autolla, missä on viivaa poikittain A-finaali. Kilpailu pitäisi päättyä 15.35. Menee se 5 minuuttia etuajasta, mutta menkö? Joo, päättyy se siinä justiinsa. No niin, Raittinen, Perttula, Hautamäki, Tähtinen, Salmela, Mattila, Tykkänen ja Kirsilä. Älä ota aikaa, me tehdään kellolla näin mitään. Viimeistä kelta kertaa heilteni kätensä kohottaneena. Ja näin lähdetään liikkeelle. Janne tulee, mutta Tykkänen tulee erittäin hyvin vielä tässä. Nyt on Hautamäellä paikka. Ja aiheessa tuonne kärkipaikalle ja peräänsä hän saa sitten Matti Raittisen. Naantelaat kuljettaa tuolla Fordillaan. Eli Hautamäki, Raittinen, Salmela, Nahtiko sieltä tulee se tässä vaiheessa. Ja Perttula nousee kakkospaikalle. Ja siinä on sinne ja Perttula voittaa taistelun. J.P. Mattila neljäntenä, Salmela viidentenä, Tähtinen kuudentena, seitsemäntenä. Ja Hautamäki on tässä vaiheessa jo karannut. Hetken aikaa on vaihdeongelmia Janelta jotain. Auto nyt tässä. Se oli ihan miltei sammumispisteessä. Ja jälleen on homma hansikkaassa. Se on pieni ihmeinen nykäys kävi. Toivottavasti se ei ole mitään pahaa enteistä. Ensimmäinen kierros, se menee Hautamäelle. Edelleen sitten Perttula kakkosena. Kolmantena Raittinen. Neljäntenä Mattila. Viidentenä Salmela. Salmelan auto tulee savua. Onkohan rengas hankaamassa johonkin. Tähtinen Kirsilä nousee Tykkäsen rinnalle. Ja ottaa sitten jälleen keskimmäisellä vauhtia pois. Eli Tykkänen pystyy pitämään paikkansa. Puolitoista kierrosta on menty ja puolitoista ajettavaa matkaa. Janne Hautamäki etenemässä kohti Cardani kunkku pisteliä. Siltä näyttää ainakin tilanne tällä hetkellä. Mikäli nuo toiset puolitoista kierrosta vielä samaiseen tahtiin etenevät, niin Janne sitten tulee viemään kyllä heillä potin kuortaneelle. Ja ihan rehellisesti sanon, en missään nimessä ole katkera. Mutta kuitenkin siinä mielessä, että olen todistanut teille, että osaan ennustaa. Tässä viimeiselle kierrokselle Hautamäen tätä vitiaa vetäessä. Edelleen sitten Perttula kakkosena, Raittinen kolmantena, Mattila neljäntenä, Tähtinen vitosena, Salmela kutosena, Kirsilä seitsemänä ja Tykkäsen Lasse pitelee tyhjällä eturenkaalla sitten viimeistä tilaa. Ja tässä vaiheessa kärjessä, minä kyllä Jannena pikkuisen ottaisin jo pois. Tää olen, niin ei kannattaisi niin hirveitä latia laskeen menemään. Nimittäin saattaa tulla pieni kokkaru vielä. Ja pahin kaarre on Jannella edessä äskeisellä kerralla. Ja jälleen Janne ottaa sinne todella varman päälle. Ja Kuortanela kaustaa ylös ja huutakaa nyt jo tästä vaiheessa kunnolla. Elikkä Janne Hautamäki ottaa mitä otettavissa on. Ja ennustajalahdet on jäytetty. Elikkä Cardani kunkku, Janne Hautamäki ja Kuortane. Kakkonen tänä vuonna Mika Perttula. Kolmanneksi sijoittuu Matti Raittinen. Neljänneksi Mattila. Viidenneksi Tähtinen. Kuudenneksi Salmela. Kirsilä seitsemänneksi. Ja Tykkänen kahdeksanneksi. No niin, rakkaat ystävät, tässä vaiheessa Lempälän urheiluautoilijoiden puolesta ja koko järjestelykoneiston toimikunnan kaikkien täällä häärälleiden puolesta todella suuri, kaunis, sydämestä tuleva lämmin kiitos jälleen teille kaikille. Ja samoin kaikki toimittajat, toimihenkilöt, eli tämä kilpailu on vaatinut teiltä paljon ja tuossa nimenomaan on keskusteltu tämmöisen kilpailun läpiviemisestä, niin järjestelytoimikunta kokonaisuudessaan haluaa kiittää mukana olleita. Ja tätä kisaahan on tehty rakentavassa hengessä. Suu on ollut aina, sanokamme näin, 2:50. Eli naurussa suun on rakenneltu ja porukka on talkoon hengessä ollut oikein mukavasti mukana. Eli oikein hyvää, turvallista kotimatkaa teille kaikille. Ja nimenomaan sitten kaikille toimittajille ja toimihenkilöille hoidellaan se hommat mukavasti kunnialla päätökseen. Ja myös omasta puolestani rakkaat ihmiset, jälleen kerran haluan kiittää teitä, että olen saanut viettää tämän viikonlopun teidän kanssanne. Ei muuta kuin nähdään ja kuullaan ja soitellaan ja kun soitellaan, niin soitellaan pelellä. Moi, moi ja moi!